Moi, mä oon Maija Fast ja mä oon keynote-puheenvuoron pitäjä BC:n Changemakers-seminaarissa. Mun teema on luovuuden johtaminen ja mä oon kirjoittanut kirjan Create, Crack the Cast, Become the Creative Leader You Want to Be. Kimmoke tämän kirjan kirjoittamiselle lähti siitä, että mä oon työskennellyt tosi monella eri alalla kansainvälisesti, HR-johtamisen ja coachingin parissa ja havainnut, että kaikki strategiat korostaa innovatiivisuutta, ja kaikki listat tulevaisuuden tärkeistä työkyvyistä mainitsee luovuuden, ja silti sitä ei arvosteta sen ansaitsemalla tavalla työelämässä. Samalla me eletään tosi epävarmassa maailmassa, jossa pitää osata navigoida vajavaisilla tiedoilla, ja luovuus auttaa tässä valtavasti. Mä väitän myös, että meissä kaikissa on luovuutta. Jotkut ehkä tarvitsee enemmän tukea sen houkuttelemiseksi esiin. Mä oon luonut Create-mallin, joka auttaa sua coachina tukemaan ihmisiä löytämään heidänlaisen luovuuden. Mä odotan valtavasti BC:n Changemakers-seminaaria. Nähdään siellä. Tervetuloa!